laitoin näytön valon mahdollisimman pienellä, että mä en näkisi itteeni, koska jotenkin mulla on niin iso se ero siinä, että jos mä ajattelen, että on tämmönen höpöttelyvideo, mitä mä teen itselleni, mitä mä aina teen, niin versus, että joku kattoisi tän, niin siinä on jotenkin tosi iso ero. Ja sitä ehkä tää pohdintakin käsittelee, tai siis mä oon viime aikoina, siis mä aina tasaisin väliajoin ymmärrän, kautta muistan, kautta huomaan sen, kuinka paljon mä feikkaan mun, tai feikkaan mun ilmeitä ja tunnereaktioita. Ja koska nyt mä oon viimeisen kuluneen viikon aikana ollut niin paljon tekemisissä ihmisten kanssa, niin mä huomasin, että esimerkiksi, mun sukulaiset äitienpäivänä jotenkin puhuu tosi paljon. Ja kovaäänisesti jotenkin, kun mun isoäiti on huonokuuloinen. Ja sitten vielä lisäksi tädin koira haukkui ja sit se ei vaan lopettanut ja oltiin siinä ruokapöydän ääressä, niin mulla vaan tuli semmonen, että mä olin tälleen, katsoin vaan ylöspäin. Olin silleen, ei mikään pakokauhu, mutta sellainen, että eikä sosiaalista ahdistustakaan, vaan semmoinen, että mun on pakko olla hiljaisuudessa. Mulla ei mitään tähän keskusteluun, mä en pysty olemaan tässä. Ja sitten mä menin nurmikolmakaan joksikin puoleksi tunniksi. Mä tajusin, että mä tajusin siis sen, että mulle on varmaan aikoinaan kehittynyt jo nyt lääkityksellä hoidettu sosiaalinen ahdistus siitä, että mä oon aina kuormittunut sosiaalisista tilanteista ihan sen tavallaan sen ärsyketulvan takia ja sen takia, että koko ajan pitää vastata ja mä koen, että mun pitää tsempata ja se on just tosi alitajuista ja mä huomaan sen vasta sit, kun mä en enää jaksa. Ja nyt mulla on ollut semmoista just, mä oon tosi väsynyt sen jälkeen, kun se meni yli se semmoinen ärsyketulva, että monta päivää oli ollut sosiaalinen ja sitten se meni siihen, että mun pitäisi mennäkin nurmikolle makaamaan. Niin mulla on ollut vaan sellainen, että se tuntuu siltä, että nyt mun pitää täysin manuaalisesti tehdä mun naamalla jotain ilmeitä tai jotain. Ja mä pyöräilen kotiin, niin mä huomasin, että siinäkin mä olin sillä, että nyt mä annan itteni olla ilmeetön, koska se on nyt se mun tila. Että mä oon ilmeetön. Niin aina kun joku tulee mä vastaan, siis vittu vaan pyöräilen, joku tulee vaikka pyörällä vastaan, niin mä koen, tai joku on katse-etäisyydellä silleen, että se voi nähdä mut, niin mä koen, että mun pitäisi, että mä en saa näyttää siltä, miltä mä näytän, että mun pitää mun ilmeitä jotenkin muokata. Koska se mun normi-ilme, nyt kun mulla ei ole mitään energiaa, ottaa vastaan ulkopäin tai antaa ulos, mulla ei ole energiaa olla läsnä, eikä mulla ole energiaa tuntea mitään isoissa ahdistus, niin kuitenkin niin mun ilme on tämmönen. Ja mun tekee mieli tuijottaa vaan maahan. Mä en halua tuijottaa ketään ihmisiä päin. Ja se tuntuu jotenkin rikolliselta melkeinpä, että jos mä oon siinä tilassa ja joku muu näkee mut siinä. Ja tää
että mä oon läpi mun elämäni on ollut ajanjakso, että mä olen ollut täysin sosiaalisesti puhki ja mä oon silti sosialisoinut väkisin, koska mä olin ajatellut, että niin pitää tehdä ja pitää olla sosiaalinen ja mussa on vaan joku vikana, kun mä en jaksa. Enkä ole kiinnostunut aina. Niin sitten mä oon ollut niinku täysin tässä tilassa ja sitten mä oon kokenut häpeää siitä, että mä en pysty olemaan sellainen kuin mä haluaisin. Ja sit siitä on tullut niinku ihan normaali ja sit siitä on kehittynyt se sosiaalinen ahdistus, että kun sit mä mietin niinku sitä, että miten muut tulkitsee siihen ja että just se jotenkin, että mä en saa olla tämmönen. Että mun pitää olla aina jotenkin pirteä ja hauska ja semmonen tavallaan niinku oma itteni. Mut kun tääkin on mä. Tää on vaan niinku mä silloin, kun mun jotenkin hermosto ilmeisesti niinku suojautuu, että nyt ei voi enää tulla mitään infoa sisään, enkä pysty antamaan mitään ulos. Niin tavallaan niinku, kyllä sekin on mä. Ei se tosin ole se mä, mikä on niinku energisimmillään ja semmoinen, mitä mä vaikka lapsena ollut tietenkään, mutta joo, että se, että mä oon sit niinku hävennyt tätä ja yrittänyt vaan silti jotenkin jaksaa olla sellainen sosiaalinen tai jotain, niin sitten se on kyllä ollut tosi kuluttavaa. Ja teki tosi hyvää pyöräillä se joku, mitä tuossa nyt menee, joku 50 minsaa pyöräillä kotiin kauempaa, niin mulla oli eka se paska fiilis siitä, että mä olin ollut tässä olotilassa muiden ihmisten seurassa ja varmasti antanut itsestäni jotenkin kireen tai jonkun mielikuvan. Ja sitten mä jotenkin aistin, että tää ei nyt ihan ehkä ole se minä, mitä multa odotetaan. Ja jos on semmosia ihmisiä, joiden kanssa ei ehkä energiat kohtaa ja ne ei ehkä niinku tajuu sitä, että ei mulla ole niinku mikään tavallaan huonosti. Ei mua ahista, ei mua vituta. En mä ole masentunut. Mä en vaan nyt jaksa antaa itsestäni hirveästi. Ja jos ei just niinku luonnostautuu sen ihmisen kanssa, että normaalitilassa mun pitäisi vähän niinku tsempata ja olla jotenkin vähän silleen, jotta se toinen ei koe, että mä jotenkin en ole kiinnostunut se asioista. Ja sitten se niinku tavallaan itsekäs ja tyhmä, turha näkökulma, että mä niinku tavallaan aistin, että toi ihminen, jos mä olisin täysin oma itseni, niin se alkaisi jotenkin vierastaa mua. Niin tämä kokemus, että mä voin olla oma itteni tavallaan, tai se mitä mä oon, on hyväksytty vaan silloin, kun se on jotain niinku tosi pirteätä ja semmoista. Ja toki tää on siis varmasti ihan universaali kokemus. Mä en tiedä, miksi mä sanon tää erikseen. Mut mä jotenkin, niinku, vaikka nää voi tuntua silleen, että mistä tommonen ajatus nyt tulee, mut jostain se tulee ja mä en hetkeäkään usko, että se olisi vaan joku mun uniikki kokemus, että pitää olla tietynlainen, tai se, niinku, että se häpeä iskostuu jostain. Et, no, oles nyt mukava ja mees nyt juttelee, kuvitella sellainen olo, että haluan vaan olla jossain pimeässä hiljaa yksin nyt. Ja mun keho on silleen niin mä en niinku tajuu, että siinä ei mitään järkeä. Miksi mun pitäisi olla sosiaalinen? Niinku usein on tilanteita, että kumpikaan ei jaksaisi puhua. Ja sitten on muka pakko puhua. Tai esittää piirteitä. Miksi? Ei mitään hyvää sillä saavuteta. Me ainoastaan ylläpidetään sillä ajatusta, että ihmisen pitää olla tietynlainen. Ja että on parempi niinku kuluttaa itteensä, esittää olevansa vaikka läsnä, vaikka ei sillä hetkellä pystyisi eikä jaksa. Koska kroppa ja aivot
vaan sulkee tunteet pois, koska ne ei pysty ottaa enää mitään vastaan. Ne on niinku ylikuormittunut. Niin kuka siitä saa niinku yhtään mitään? Mulla on jäänyt mieleen semmonen, että yksi tyyppi joskus sanoi, että hän antaa vaan niinku sen luonnollisen tilanteiden mennä niinku luonnollisesti. Jos se tarkoittaa sitä, että kumpikaan ei puhu mitään ja siinä on tavallaan niinku kiusallinen tilanne, niin sit se on niin ja sit se on niinku hyväksytään. Ja ei se sit oo kiusallista. Niin tossa kotiin pyöräillessä tosiaan oli aikaa havainnoida tätä, kun oli vielä vähän ihmisiä liikkeellä ja itsellä on se olotila, jossa haluaisi olla vain yksin, koska ei jaksa mitään ja koska on ehdollistunut siihen, että tässä tilassa kukaan ei saa nähdä minua, koska sitten olen vääränlainen. Mulle on tosi vaikea ottaa semmosia rooleja, jossa mä niinku koen, että mun pitää olla erilainen kuin mä olen. Esimerkiksi jollain voi olla joku semmoinen työ, joku myyntityö. Ja voi olla niinku ihan helppokin ottaa rooli. Sitten taas toisaalta jollekin se on niinku luonnollista, ei tarvitse ottaa mitään roolia, voi olla oma itsensä. Mutta mulla on jotenkin tosi vaikea ottaa se rooli. Mulla on jotenkin aina ollut todella tärkeää, että mä oon oma itseni, mutta mä en oikein ole tiennyt miten. Ja musta tuntuu, nyt mä alan ymmärtää sitä, että ei sen takia, että mä en saisi niin kuin olla tällainen ihmisten nähden, vaan siksi, että mä en jaksa mennä aina välillä tähän pisteeseen, että mulla ei ole energiaa mihinkään. Mulla ei niinku energiaa olla läsnä. Mä niinku pysty siihen, koska mun tunteet vaan jotenkin blokkaantuu. Mua ei siinä vaiheessa kiinnosta ihmiset. Mut silloin kun mulla on tavallaan akut latautunut, niin niinku ihmiset ei kiinnosta mua siis silleen, että mua kiinnostaisi olla missään niinku vuorovaikutuksessa. Paitsi tietty lähimpien ihmisten kanssa, mutta jotain siinä vaan tapahtuu. Mä tiedän. Mut joo. Että tavallaan tuntuu, että siinä niinku hetkessä, kun mä pyöräilen, joku tulee mua vastaan ja katsoo mua. Mä huomaan, että ihmiset yllättävän usein katsoo mua niinku silmiin. Mä en tiedä, onko mun olemus on jotenkin erikoinen tai jotain. Tai sitten se johtuu siitä, että mä koen itse aina velvollisuudeksi katsoa kaikkia vastaantulijoita silmiin, koska mun mielestä on kiusallista esittää, että me ei nähdä toisiamme. Joo. Niin siinä hetkessä, kun mä pyöräilen ja mulla on tämmönen ilme, mä katson maahan, niin mulla on vaihtoehtona tavallaan joko se, että mä tavallaan sanon itselleni, että hei, sä et voi olla tolleen. Sun pitää olla erilainen. Ja sitten mä teen jonkun toimenpiteen sen eteen, joka on tyyli silleen, että mä jännitän mun naaman, että mä näytän silleen niinku enkä tältä. Ja sit mä niinku vahvistan itselleni sitä, että tuo sun olotila ei ole ok, älä tunne noin, älä ole noin. Mikä sitten niinku lisää sitä ahdistusta ja kuormitusta. Ja sit kun tommosia tilanteita tapahtuu koko ajan, niin sit on ihan niinku loppu. Mut sit jos mä annan itteni olla vaan niinku mä oon, niin se tunne niinku mikä mulla on, niin sit mä niinku saan tuntea sen ja olla näin. Ja kaikki on niinku ihan hyvin, että siinä ei ole mitään negatiivista. Et tuntuu, että monet semmoset tunteet, mitä mulla on, niin mä oon vaan niinku oppinut, että se on jotenkin negatiivista. Et se, että mä oon ylikuormittunut, niin se on muka negatiivista. Mut sit kun mä hyväksyn sen, niin se voi olla ihan silleen vaan, että nyt mä oon itteni kanssa ja
annan itseni olla näin. Mutta sitten taas siinä mun tavallaan pitää kohdata se, että musta tuntuu jotenkin hurjalta, että mä sit uskallan olla silleen. Ja sit joku saattaa katsoa silleen, että onpas masentuneen näköinen tyyppi. Mutta se on ihan se sama. Niinku, kyllä mä haluan olla itselleni lojaalia läsnä ja sit niinku, jotenkin omassa pienessä lähipiirissäni myös näyttää, että saa olla oma itsensä. Mitä ikinä se tarkoittaakaan. Et se ei mä en vahingoita siinä ketään. Toki joku voi triggeröityä siitä, jos on jotenkin sosiaalisesti outo. Mut sit eihän siinä yleensä sitten ole muusta kyse kuin siitä, että se ihminen itse ei koe, että saisi olla jotenkin outo tai jotain. Tai ei vaan ymmärrä, se on ihan fine. Ei siinä mitään, ei siinä tarvitse selitellä silleen. Mutta mä haluaisin myös ympärilläni hyväksyä sitä, että ihmiset saa olla hiljaa. Ja ihmiset saa olla just sitä, mitä ne on. Ja jos se herättää mussa jotain, niin se ei ole muiden ihmisten ongelma. Et mun mielestä ainoa, mitä voi tehdä, on asettaa ne omat rajat. Minä olen tässä, huolehdin itsestäni. Ja muut tekee samalla tavalla. Ja jos ne ei tee, niin ei sillä oikeasti voi mitään loppujen lopuksi. Tääkin tämmönen, että mä kuvaan huonolaatuisella web-kameralla. Enkä tee jotain hullua kamerasetapia, niin sekin on silleen, että mä jaksan aina yrittää olla jotenkin täydellinen tai joku ihme ideaali. Se on vittuun kuluttavaa. Ja mun tekee mieli jakaa mun ajatuksia, koska jotenkin nämä on semmosia, että mä haluaisin jutella näistä asioista silleen yleisesti. Mut sit harvemmin mulla on ehkä tilanteita, jossa on semmosia ihmisiä, joille tulee jutelleeksi tämmöisistä. Ja sit kun on itse siinä hetkessä tilassa, että ei jaksa jutella eikä kiinnostakaan jutella mitään kenenkään kanssa, niin ei siinä sit nää vaan jää omaan päähän pyöriin, niin en mä tiedä. Ihan sama. Mun mielestä kaikkeen, mä tiedän, jotenkin mä koen, että jos mä julkaisen tämmöisen ihmepohdinnan, mikä ei ole täydellinen ja ei ole leikelty eikä mitään, vaan ihan sellainen, että nyt näin mä puhuisin yksin kotona kameralle, mitä mä välillä teen, kun mä en jaksa enää kirjoittaa. Jotenkin vaan, että saa ajatuksia ulos päästä, niin. En mä tiedä. Niin tää on vaan jotenkin silleen sitä, että mä annan itseni olla minä. Ihan huolimatta siitä, miten joku muu reagoi siihen. Se ei oo mun asia. Eikä se oo merkki mulle siitä, että mun pitää muuttua, jos joku muu ei ymmärrä tai pidä jostain, mitä mä oon. Koska mä en tarkoita pahaa. Mä haluan ihmiselle hyvää. Mä haluan ihmiskunnalle hyvää. Mun mielestä, jos ei ketään toista satuta, niin silloin saa olla just sellainen kuin on. Ja siis totta kai, toikin on vähän tällainen, totta kai nyt jokainen ihminen satuttaa elämänsä aikana lukuisia ihmisiä tahallaan tai tahattomasti. Ei siinä. Mut tuntuu vaan, että on jotain semmosia normeja, jotka ei edes tähtää mihinkään semmoiseen, että nyt loukkaisi muita ihmisiä, vaan enemmän siihen, että on opittu, että jollain on
jollain asialla tai jollain käytösmallilla on joku merkitys. Ja sitten se vaan otetaan silleen, että no nyt sit sillä on se merkitys. Mutta sitten jos oikeasti miettisi, niin se on pelkästään opittu. Ja just tämmönen, että pitäisi vaikka hymyillä koko ajan tai olla jotenkin koko ajan skarppina ja hyvällä tuulella ja näin, niin miksi? Ei negatiiviset tunteet, tai ei edes negatiiviset, mutta ei semmoinen tietynlainen superpirteys ja superläsnäolevuus koko ajan. Se ei ole mahdollista, eikä inhimillistä, ja niin kuin sen niin kuin tunteiden tunteminen ja tunteiden ei-piilottaminen, niin ei se niin kuin lähtökohtaisesti vahingoita ketään. Se on eri asia, jos vaikka alkaa purkaa muihin ihmisiin, niin kuin, että just et ei kanna sitä omaa tunnettaan, vaan projisoi sen muihin, vaikka äksyilemällä ja näin, niin se ei tietenkään ole niinku, se ei ole ok, vaikka sekin on inhimillistä tietysti joskus. Mutta se, että jos sä vaan niinku oot, mitä sä oot, etkä koko ajan yritä kannatella kaikkea ympärilläsi, niin se on mun mielestä ihan täysin sallittua. En mä tiedä. Mä niinku jatkuvasti opin siitä, että mistä mun piirteistä, jotka on tietysti mulle täysin normaaleja, niin mä olen niinku jotenkin alitajuisesti oppinut, että nämä on outoja tai ei hyväksyttyjä. Ja se on tosi kummallista, koska mun mielestä mä oon täysin normaali ihminen. Ja sit kuitenkin mä saan niinku semmoista palautetta, että mä oon jotenkin omintakeinen tai niinku, kyllä mä ihan mielelläni on outo. Mut mun mielestä on myös tosi ihanaa ravistella sitä, että mikä on just sitä normaalia. Koska mä en usko, että se normaaliusharha, mä en usko, että se tekee juuri mitään hyvää kenellekään. Joo. En mä tiedä. Tai siis tiedän, tai siis en tiedä. Ja sama. Mä lopetan tän ja mä laitan tän jonnekin ja sitten ehkä joku katsoo tän ja sitten monolottaa, mutta se on osa just tätä, mistä mä puhuin. Ja siis mulla on vaatteet päällä. No worries. Vaikka semmonen juttu, tavallaan yhteenveto tästä, mitä tuli mieleen, että siis kun mä en vaan niinku, jos mä en saa käydä niitä tunteita läpi ja niinku, jos mä yritän taistella sitä vastaan, että mun hermosto tai mikä ikinä välillä ylikuormittuu ja sit mä en pysty olemaan läsnä ja mä en ole niin empaattinen, niin jos mä en niinku hyväksy sitä olotilaa, että nyt mun mieli tai mikä ikinä suojelee mua, koska se ei pystynyt ottaa vastaan asioita. Sen kapasiteetti on jotenkin ylittynyt, niin sit se tila vaan pitkittyy, jos mä vastustelen sitä. Mut sit kun mä käyn sen läpi tai vietän aikaa, niin järjestän, että mulla on vaikka joku päivä, että mä en näe ketään, niin mä vaikka vaan oon kotona koko päivän hiljaisuudessa. Välillä mä tarvin tämmöisiä päiviä enemmänkin, jos mulla on ollut pitkä kuormittava jakso, niin sit mä pystyn taas olemaan läsnä. Empaattinen ja semmonen. Saa niinku helposti yhteyden ihmisiin. Mutta jotenkin pitäisi miettiä, että miten se ei menisi niinku jatkuvasti silleen yli. Ja sit pitää palautua joku 2 viikkoa silleen, että on taas ns. Niinku voimissaan ja pystyy tuntemaan ja pystyy olemaan läsnä. Niin. Että kaikki on ok ja kaikki vaan hyväksyy, niin kyllä se siitä sitten antaa itsensä levätä ja silleen
Et näin se vaan on. Mä en niinku... Kyllä, jos mä olisin voinut tämän asian niinku muuttaa itsessäni, niin miksi mä en ole tähän asti elämässäni vieläkään onnistunut siinä, niin miksi mä en vaan hyväksy, että no näin se nyt on, että mun aivot jotenkin toimii niin. Ja ei sen tarvitse olla mitenkään ikävä asia. Ja niin kuin, että mä voin sit mun pitää vaan niin kuin olla se, että no niin, näin se nyt on ja nyt sä tarvit lepoa. Eikä sitten jotenkin ennen mä ajatellut aina, että no en mä nyt, miten mä nyt voisin mukaan jotenkin näin vähästä, jotenkin kuormittua tai ahdistua tai stressaantua. Et eihän nyt noin pienestä voi, mut vittu kun voi vaan. Noniin, moi.